kunnioitetaan tämän enkelin veistäjän veistosjälkeä. Ja silloin otetaan esille kiiltokultauksella ne kohokohdat sen mukaisesti, mitä esine vaatii. Mun oppi-isä oli äärettömän pitkämielinen. Hän hyvin hienona ihmisenä aina antoi ymmärtää, mitä tulisi tehdä. Ja jätti minulle ajattelun vapauden ja vähitellen oman harkinnan, jolla kasvaa sitten ammattilaiseksi ja kisälliksi ja mestariksi. Perinteitä kunnioittaen tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin.